Muuten hyvä yöpäivä kaikille ja myös mun avalas Halloween päivään kaikille. Eks pyhäpäivä tavallaan on myös Halloween, niin siinä on myös Halloween, niin yöpäivänä on myös Halloween. Aina ei mun mielestä on Halloween ja äitini on sanonut, että tänä on Halloween ja näin. Halloween viikonloppuni. Tänä illan suunnitelmissa on, että striimaus Ghosti tarina eteenpäin, YouTube-videoita katsomista ja kauhun leffaa katsomista. Niin onhan siinä jo tekemistä aika paljon. Eikäs mä hoidan striimaukseen, sitten YouTube-videoiden katsomisen ja sitten leffa-iltaa voisi pitää siinä 11-12 katsova leffaa. Jotain kauhuleffoi. Niin. Mut joo. Ei mitään muuta ollut. Niin alkaa kommentoida ja se on moikka. Tämä lumivalkoinen kuin särkyneiden enkelten kohta saa takaa nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy kohta särkyvää. No kato nyt. Eihän tätä kestä tätä saatana mulla.